Inhoakohan Sarkozy oikeasti vanhasta, kun Sarkozy tässä korjatissa inhoa lahnasta, ensinnäkin siitä syystä, että lahnan on niin pitkä ja Sarkozy on niin pätkä? Se on siis... Mutta sisäpiiritietoa. Oikeastaan meidän tarvitse sisäpiiritietoa, koska tässähän nimenomaan kävi niin, että niin siis 1,5 viikkoa Goliatin ilmestymisen jälkeen ranskalaiset lehdet kertoivat erittäin värikkäästi ja käyttäen monta kilometriä palstatilaa siitä, miten Ranskan presidentti Nicolas Sarkozy oli virailut tehtaalla ja siellä oli nähty valtavaa vaivaa, että tehtaan työläisistä, työntekijöistä, virkailijoista oli etsitty kaikki alle 167,5-senttiset ja laitettu heidät seisomaan Sarkozyn taakse, että hän näyttäisi suurmieheltä. Niin, ne tekee sen itse. Tämä on oikeasti, niin kuin sä sanoit äsken, Jari, sen, että kaikki on niin kuin yhtä suoraan jatkumoa Goliatin ilmestymisen jälkeen. Luuletko sä, että pääministeri, pitää olla tosi tarkka, ettei se tule lahnalle, vaan siis Biden, se oikea pääministeri, me lukee tämän dekkarin vasta ensi kesänä, niin kuin hän sanoo TV-uutissa. Niin. Mä kuulin juuri äsken tuolla takahuoneessa, että käynyt Myyrmannissa. Ja koska kirja on siellä kuulemma niin kassatuote, joka sitten kun ihmiset maksavat ostoksia, niin sitten myös tarjotaan kirjaa, että niin tässä olisi tämmöinen, että kiinnostaako. Ja se on jotenkin kiinnostanut, ja kun ministeri Vanhanen oli ollut ostoksilla, ja sitten minulle, joka ei tiedä kirjan sisällöstä mitään, niin oli tarjonnut sitä pääministerille. Ja kertomuksen mukaan pääministeri sanoi, että hän odottaa vielä, kun sun hinta halpeni. Niin hän on nyt luvannut se lukea tämän dekkarin ensi kesällä, kun hän lukee tämän dekkarin. Nyt sitten kun hinta laskee, toivotaan, että jossain kohtaa. Toivotaan. Näinkö sä muuten sitä uutista? Mä olin ehtinyt lukea tämän kirjan loppuun. Mä olin nopeana sen taas jonkun aineen väärin käteen menemään. Niin se näytti tämän kirjan jälkeen. Senkin kommentoi siltä oikealta vanhasta, että puolet oli prepannut täysin. Koska mulla on nyt muuttunut lahjan ja vanhan kiinni vaan. Mä en enää vielä ottaa mulle. Niin. Minusta hän on suhtautunut asiaan varsin valtion viisaasti, koska hän tiesi heti sen, että jos hän pienelläkään ilillä tai pienelläkään sanalla ilmaisee jonkinkaan asteista närkästymistä, niin sittenhän se on lehdessäkin raivostui, koska siis se on kohtuullisen ihmeellistä, että suomalaisia pidetään flegmaattisina ja erittäin rauhallisena väkenä, mutta kun lehtiä lukee, niin pääasiallinen reaktio ihmisillä on raivostunut. Kaikki ovat aina raivostuneet toisiin, samalla tavalla kuin takaa, on aina hurja. Ja Lintala on haasteita. Niin, niin on siis sieltä viisaasti asiaan suhtauduttu sama, mutta elinkeinoministeri Pekkarinen, jonka lausunto siitä, että hän ei ole lainkaan närkästynyt kirjasta ja hänen mielestään tupeekohta on kirja hauskin antia, tämä meni Ilta-Sanomien etusivulle muodossa, että hän on närkästynyt. Ja joka on tietenkin siis, tietysti minä olen toimittaja, joka Ilta-Sanomissa on tiedettä, niin uutistyö on kovaa ja raakaa ja kiireistä ja niin poispäin, mutta niin ihan siis tietysti välillä ihmettä, että se voi käyttää täsmälleen päinvastoin, että eikö se voi osua niin kuin sinun viereen edes tämä otsikko. Mutta Pekkarinen sai sitten kuitenkin oikaistua tämän, että siis minusta tuntuu, että suomalaiset poliitikot pistävät näköjään aika paljon. Panu Rajala oikeastaan, hän taisi närkästyä oikeasti. Panu Rajala närkästyi, hänellä on täysi oikeus siihen. Ja kaikilla on täysi oikeus olla kirjasta mitä mieltä tahansa. Ainoa mitä olen piipittävällä tenorilla niin joskus toivonut, että on se, että niin, vaikka se on hirveän vaivalloista, niin kannattaa lukea se kirja ensin. Sen jälkeen on paljon helpompi haukkua se. Mutta mä olen ollut 30 vuotta journalisti ja kirjailija ja koko minun ammatillinen elämä pohjautuu ja perustuu siihen, että sana on vapaa. Minä en tietenkään ole todellakaan itisemässä siitä, että joku ei ole minun kirjastani pitänyt. Se on täysin
tietysti hänen oikeutensa. Eikä minä siis, eikä minä suo sitä hänelle. Minä olen mikään missään niin asemassa suomaan mitään. Sehän on itsestään selvyys. Mutta tämä kirja, mutta mennään taas kohta takaisin ihan Koljetin sivuille, niin saimme lukea paristakin lehdestä myös Jari Tervon elämän kautta. Pullo ja poika Rovaniemeltä ja Lapikkaat ja Parissa huudettu. Minä olen Jari Tervo. Mä muutin Helsinkiin. Sä olit jo silloin huutamassa tuolla Parissa. Ettekö te tiedä, että mä olen Jari Tervo? Ei sun enää tarvitse huutamassa. Kysyn. No, miten sä kysyit? Koljetan. Ei, kun minä sanoin suoraan vasta. Minä olen Tervo. Niin, että tähänkin päästiin sitten. Tähän sä oot tuomit. Se on sitä erittäin synkkää satiirista, että me mennään suomalaisen miehen sieluelämään lujaa. 8 surmanvuotiaat. Tässä aika paljon tämä Lahnanen kelailee sitä varsinaista tarinaa Mikko Niskasen elokuvan takana. Ja sen aika autottomasti tässä myös selosta. Sun ikäisillä jätkillä se tuntuu olevan se 8 surmanvuotiaa. Se on tavallaan toisen johonkin aina nostettava. Mikä ne on? Mutta on mikä vastaan. Niin. Tässä kirjassahan on pääministeri Lahnasen uniasioiden uusi neuvonantaja, nuori tohtori Nainen, joka on tutkinut 8 surmanvuotiaan tapahtumaa, oikeudenkäyntipöytäkirjaa ja mitä sen jälkeen on tapahtunut, koska se hänen mielestään naisen näkökulmasta katsoen, niin ikään kuin traagiseksi sankariksi. Varsinkin Mikko Niskasen elokuvan vuoksi, minä syytä sitä tietenkään mistään, sehän on ihan hieno leffa, mutta niin sen vuoksi ikään kuin traaginen sankari on tämä mies, joka ajautuu yhteiskunnan ja oman elämänsä ja alkoholisminsa kaikkien mahdollisten köyhyyden ja vaikeuksien vuoksi tähän hirveän tekoon, että hän on puhuja ja poliisi. Niin siitä huolimatta hänestä tulee traaginen sankari. Hän pääsee vankilaan, tämä nuori EU-tohtori tutki. Hän pääsee surmaan ja pääsee vankilaan pakoon. Oikeaa rangaistusta. Hän on siellä oikeastaan vertaistensa joukossa ja vankilassa ei todellakaan ole niin kuin, sitä ei pidetä luonteen heikkouteen, että on tullut 4 poliisia. Se on merkillistä. Kun taas kaiken häpeän ja tuskan tästä asiasta joutuu kannamaan surmaajan vaimo. Meistä niin kuin meikäiset tietää, että niin Kihti Putanpää suuresta tuomittiin tuon Pasanen. Vaimon unohdetaan varsinkin, kun asiassa on erittäin traaginen ja hirvittävä loppu. Vaimo muuttaa Riihimäelle, lakseen lähellä Riihimäen vankilaa, jossa hänen mies kärsii rangaistusta. He jatkavat avioliittoa miehen vapautumisen jälkeen, he eroavat, mutta jatkavat edelleen kuitenkin yhteiseloa. Tavallaan siirtyvät avioliiton takaisin seurusteluun. Ja sitten yhtenä päivänä, kun he yhden viikonloppuna he taas tapaavat, aloittavat 2 vanhan sairaan ihmisen luotottelun, niin sen tuloksena vaimo kuristetaan. Ja siis tässä on tämän romaanin Euroopan unionin neuvonantaja tohtori Tannerin näkemyksen mukaan on unohdettu juuri se tärkein asia. Tämä koko murhenäytelmän traagisin sankari on Tauno Pasasen vaimo. Minua myös kohtaansa on kostanut. Me emme koskaan muista.